Nikke, ollaan Kukkosenlassen kotitiluksilla takana, kaunis mäntymetsä. Just veri treenin tuossa Lassen kanssa. Minkälainen fiilinki? Tietä kyllä se treenin jälkeen on hyvä fiilis, kun sä oot tehty. Ja välillä täytyy myöntää, että välillä on vaikea aloittaa. Että varsinkin tänään oli aika lämmin päivä ja iltapäivä harjoiteltiin. Niin toi olosuhteet oli aika raat, mutta aika hyvä treeni saatiin. Ja erittäin hyvä. Ja nyt on hyvillä fiiliksillä voi nyt olla. Minkälaisella ohjelmalla sä vedät? Sulla on Nordforce ja Harri Hakkaraisen ohjelma vissiinkin käytössä. Joo, itse asiassa pitää miettiä, että montakaan vuotta tässä on. Tämä olisi 7-8 vuotta ainakin vetänyt ympäri vuoden Harri-ohjelmilla. Ja sellainen helppo, että Harri tuntee hyvin mut ja tietää kaikki loukkaantumiset ja näin, niin sillä on helppo tehdä ohjelmia. Myöskin kerran viikossa ollaan yhteyksissä ja suunnitellaan tulevaa ja mietitään, miten on niin kuin mennyt viikko mennyt, että onko ollut mitään takapakkia tai onko ollut jotain, mitä ei pystynyt tekemään syystä tai toisesta. Ja se on helppo sellainen, että Harri on koko ajan tasalla. Ja varsinkin itse huomannut nyt, kun ikää tullut, niin helppohan se olisi joka päivä 4 kertaa harjoitella ja mennä tuolla tai kolmantena jalkana, mutta kyllä tuo niin kuin luottaa Harria ja Harri tietää tasatarkkaan, mitä pitää tehdä, niin ei tuonakaan. Sanotaan, että tulee erittäin fiksusti harjoiteltua tällä hetkellä, että ei kuluta energiaa sellaisen, mihin ei tarvitse. Onko mitään loukkaantumisia ja vaivoja vai voitko vetää melkein minkälaista treeniä vaan? Sanokaa, kesäkuun puolesta välistä asti on melkein minkä tahansa treeniä pystynyt. Et siihen asti on ollut vähän olkapakaalu ongelmia, että loukkasin se viime marraskuussa. Et sitten se koko kauden tuossa vähän vaivassa ja loppukaudessa oli aika huonossa kunnossa, mutta nyt ollaan kuntoutettu ja se on aina haasteellista kuntouttaminen, että se vie aikaa, että siinä pitää olla kärsivällinen, mutta kyllä se, jos ei hoitaa kunnolla, niin se palkitaan ja ainakin tällä hetkellä tuntuu, että kaikki olisi kohdillaan. No, sä oot ollut mukana Harrikaan kehittämät Nordforcen tuotteita Extremeissä, siinä antanut palautetta ja vinkkejä. Kerro siitä lähtökohdasta, mistä te lähditte liikkeelle ja aikoinaan kun mä tulin mukaan, niin eihän mulla niinku, sanotaanko, resepteissä näistä ei mulla ole mitään niinku hajukaan. Et se on enemmän ollut siitä, että mitä urheilija mitä kaipaa ja omiin mielipiteet, millaiset tuotteet pitäisi olla. Ja itse suuri osa kauden aikana suuri ongelma mulla on ollut se, että on ollut paljon kramppeja varsinkin peleissä, pelataan lämpimissä olleissa, niin on krampannut ja se on aina sit lisää sitä loukkaantumisriskiä. Tietenkin vaikuttaa myös suoritukseen, niin se oli varmaan Harrika. Siitä juteltiin, että itselle oli tärkeää se, että saisi jonkun tuotteen, mikä pystyisi auttaa siihen, että kumminkin hikoilee niin paljon tuolla maalissa, että ei paino tippuisi niin paljon, mutta ettei tulisi kramppeekaan. Ja kyllä on niin kuin iso ero huomannut siihen, kuin mitä se oli aikaisemmin, kun on tuotteita käyttänyt. Paljon sun lähti painoa pelissä, noin? Se on vaikea sanoa, kun harvemmin mä käyn ennen peliä puntari, mutta kyllä mä 4-5 kiloa mä veikkaan, että se on aika. Että kyllä tuossa on usein ollut sellainen, että aika erittäin kuivilla ollaan oltu pelin jälkeen. Ja vielä yöllä kun hotelli ollaan tultu, niin on jalat krampannut silloin aikoinaan. Mutta nyt on niinku niistä kaikista ongelmista päästy eroon. Sä käytät nyt ihan joka pelissä ja... Joo, ihan päivittäin tulee. Että tietenkin Extremeen suurin osa silloin käytä peleissä. Että tietenkin harjoituksissa on sitten ne eri palautusjuomat. Että varmaan Speed and skill on niin kuin kauden aikana ja kesällä sitten, kun pyritään ehkä vähän voimaa saamaan, niin silloin on strengthiä. Se, mikä itsellä on ollut tärkeänä, että sanotaan, että on paljon näitä juomia, missä on sokeria erittäin paljon. Ja sitten kun ikää tulee, niin se sokeri tuppaa kerääntyä vähän tuo kroppaan ja se ei ole taas hyvä, kun paino nousee tuossa kauden aikana. Niin nyt ei ole niin kuin tarvinnut olla siitä huolissa. Kiitos Nikke tästä ja oikein hyvät kesän jatkot. Kiitos, samoin.